Näitkö pahaa unta? Kuka sinä olet? Otahan tästä kuppi. Mitä? Minne katosit? Senkin naamaparta. Sinun täytyy vastata, kun minä kysyn. Minä olen sentään opettaja. Ei se syty. Osaamisperusteinen. Kenen? Opiskelijalla ei ainakaan ole mitään osaamista. Suunnittelen 20 tuntia luentoja ja 30 tuntia harjoituksia. Ja tuloksena on tällainen osaaminen. Oletko sinä ikinä edes yrittänyt selvittää, onko opiskelijoilla osaamista ennestään? Nyt se on parempi. Onko sinulla tulitikku? Täällä. Taas se katosi. Opettaja käsittelee itsearvioinnin. Opettaja suunnittelee yhdessä opiskelijan kanssa henkilökohtaisen opintopolun. Opettaja ohjaa osaamisen hankkimisessa. Yksinkö minun pitäisi tämä kaikki ehtiä? Miksi olet niin yksin? Ei korosteta ongelmaa, vaan etsitään ratkaisua. Osaaminen osoitetaan autenttisissa tilanteissa, joissa rakentuvat merkitykselliset omakohtaiset kokemukset. Osaaminen voi olla formaalia, praktista ja metakognitiivista. Eli siis tietämistä, taitamista ja itseymmärrystä. Selkokielet. Nyt kun opiskelija kehittää osaamistaan itse määrittelemiensä tarpeiden mukaan, olenko hänelle edes suunnannäyttäjä? Jokainen kulkee osaajaksi omaa polkuaan, mutta sinä olet opiskelijalle edelleen hyvin tärkeä ohjaaja ja kanssakulkija. Jatkahan matkaasi.
Opiskelija itse arvioi osaamistaan. Minä tunnistan ja tunnustan. Mistä kukaan tietää, osaako opiskelija? Annapa se tän. Osaaminen on niin itsestäänselvä asia, että siihen huomio kiinnittyy vasta, kun se osoittautuu puutteelliseksi. Elämä on jatkuvaa osaamisen osoittamista tosi tilanteissa. No niin, nyt se on kunnossa. Kiitos. Nyt minä ymmärrän, miksi osaaminen on niin tärkeää. Se on elämän ja kuoleman kysymys. Siinä on kysymys ihmiskunnan kamppailusta olemassaolosta. Olen miettinyt ammattipedagogiikkaa jo vuosia. Nyt vasta ymmärrän, mistä siinä on todella kysymys. Aika on koittanut. Suljehan silmäsi. Maailma pelastuu ainoastaan osaamisen avulla. Me kaikki, sekä opettajat että opiskelijat, olemme täällä osaamisen kehittämistä varten.